No, Miika Pokemon Kouttea tässä tervehdys. Nyt käydään läpi Jukurien ja Ilveksen kauden toisen kohtaamisen pelin läpikäynnit. Katsotaan, miten tässä ottelussa loppujen lopuksi kävi. No, ensimmäisen maalin tekee meidän entinen Jukuripelaaja Simon Stranski 1-0 ajassa 7-0-1. Syöttäjinä Petre Koritek ja Ville Meskanen. Ja Ilves 2-0. Maalintekijä Eemeli Suomi. Syöttäjinä Niklas Firman ja Adam Hengin. Ajassa 11.39. Ja Mihail Kovacik 2-1. Syöttäjä Niklas Peltomäki ja Niklas Lundgren ajassa 14.24. Adam Hengin, 2 minuuttia huitominen, ajassa 27.39. Joukkue, rangaistus Ilvekselle 2 minuuttia, ajassa 29.47. Sijaiskärsijänä Jani Nyyman. Samuel Salonen, 2 minuuttia koukkaaminen, ajassa 41.54. Patrik Puistola, 2-2, ajassa 44.54. Syöttäjinä Oiven Larsen ja Konsta Helenius. Niilo Romppainen kampitus 2 minuuttia. Ajassa 48.47. Petter Koditek, 2 minuuttia poikittainen maila, ajassa 51.24. Olla Palve ex-jukuripelaaja 2-3. Syöttäjinä Eemeli Suomi ja Jani Nyyman. Ajassa 56.09. Markus Ruusu ulos ajassa 58.11. Aika lisää Jukureille ajassa 58.12. Ja tämä peli päättyy Ilveksen 3-2 voittoon. Ja kiitos Pendo, että kävitte. Oli mukavaa. Ja tervetuloa uudelleen ensi kerralla sitten. Mutta jos jotain mielen päälle jäi tästä pelistä, niin kommentoikaa. Ja jos jotain mielenkiintoista jäi vielä näkemättä, niin tämä ottelu ei mennyt meillä ihan putkeen. Että Jarno Heikkisen piikkiin meni. Mut joo, tässä oli kaikki tältä erää. Ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa. Nähdään taas vähän myöhemmin. Käydään TPS ja Jukurien välinen peli vielä läpi, niin sitten on kaikki pelit käyty tältä viikolta läpi. Ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa. Hei hei!